tähän. No niin, tulihan se perkele. Anna sitä rahaa. Ai vittu, miten nostalgisia ääniä ylipäätään. Sit vaan re-triggereitä, niin hemmetisti. 10 re-triggeriä vähintään. Anna 27, terveisin Petski. Vittu. Aha. No siinä ei paljon kerkeä jännittää. Ei. Oi, naps. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Jaha, eiköhän lähdetä Intiaa. Lähdetään, voi skipata. Vittu, että nyt tärskähtää. Nurke, kiitos raidista, kiitos, kiitos. Enää 26, kyllä. Moro, nurke. Ais. Hyvä. Nyt sais antaa niitä setänaisia. 5 setänaista. Joo. Tai timanttejakin. Eiks tässä ole kolminkertaiset voitot? On joo. On. Tai 5 näitä muijia. Joo, sehän on 1500 x. Vittu, että pyörii nopeasti. En siinä paljon kerkeä miettiä, että anna nyt se viimeinen sinne vielä. Timantteja, kun vetäis full line, niin kukkuu ja heipodei. Meillä on siis toi... Jukurit kiekko Espoo money line. Päädyttiin siihen, kun ei pystynyt vetämään pelaajavetoja, ikävä kyllä. Ais, hyvä. 22 enää, 23 enää. Naps. Neljä piste kaksi kertaa. Siinä tulisi 13 tonnia, niin sillä saisi aika maistuvan bonushuntin vedettyä. Antais vaikka tuon 2 muijaa joka rundilla, se on aina se 30 kuitenkin. Nice, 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 hyvä. Joo, ei pudi, ei toimi, ei. Kyllä mä palautteen pistän asiasta. Vähän pakotettuna laittaa toinen manilain, mutta mä näkisin silti, että se on ihan täysin mahdollinen. Vaikka se on lottoliigaa, se voi olla, että Tepsi vie 5-0 ja Jukurit hävii nyt Sportille, joka ei saanut muuten mitään aikaan, niin 10-0. Sitä ei koskaan tiedä. Ei, kun liigasta on kyse, niin ei siitä ei tiedä yhtään mitään. Ei. Anna lisää re-triggereitä. Kyllä he paljon maksaa, kun 90 pelkästään 3 kalleja heti, kun on toi wildi. Niin se on niinku 3 kertaa ne 3 kalleja, plus sit se tuplaa vielä se wildi, eli se on niinku 6 kertaa vai? Näin. Aika tyhjiä rundeja on kyllä. No timantteja. Hyi helvetti. Oi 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 oi. No on se yli pari sataa x anyway. Et ei se nyt ihan paskaponari on, mutta. No vielä on spinnejä. Hyvä. 600, nice. Ja vihis peliin. Nice. Merkurit on hyvällä tuulella. Miten vedän liikaa maanintekijät aina sillä, että katselin vaan kokoonpanoita, kenen nimi näyttää kivalta, niin lapulle. Niin, Petskikin veti baseballin homeruneja. Toi on hyvä Fitzgerald, juu, naps sieltä ja samalla periaatteella. 2 kertaa oli 2-4. Nyt alat jo tietää toki vähän niitä pelaajia. Joo, nyt mä alan tietää.
Olisiko vielä yksi re-triggeri? Yli 100 spinnin mennäänkö? Nyt näyttää vähän siltä, että ei taideta mennä. No mut hyvä bonari, oikein hyvä bonari. En valita. Ai. 1900. Plus 90 vielä. Oikein hyvä bonari.